Burgerberg käyttöön. Siinä ottaa muutakin ekstra paikat tästä vierestä. Vaan nousee tästä, jos tää pysähtyy silleen, että se laituri lopulla toteuttaa. 40 minuuttia kestää matka sinne reissiin. Mä en muista, että siellä on jotain vanhaa arkkitehtuuria vissiin sitä, että lähdettiin katsotaan. Haettiin vähän nesteytystä ja ikävä jotain tyttöjen värit ja paskat jutun. Niillä pääsi Ineen tai tämmösen jonkun visitorilapun. Viime kyllä ei maksanut mitään Ineen. Mennään katsomaan, että näyttää. -luvulla valmistunut tai poistunut käytöstä, mutta vieläkin rakennetaan. Onko järkeä? Fukushiman ydinlaskeuma näkyy edelleen näissä apeloissa. Siinä on aikamoinen johtohelvetti. Siinä on joku sähköinsinööri ollut selvästi asialla jälleen kerran. No niin, ja nyt käytiin tossa vähän paikallisemmassa raflassa vetämässä vähän sushia naamariin. Oli oikein hyvä, sinne meni 45 €, että paukahti. Kai siihen vörtti oli kaiken näköistä, otettiin semmonen large assortment, joka maksoi 41 €. Ja siitä kahdelle riitti tosiaan hienosti. Ja kokis ja orange juice vielä kylkeen. Tuossa on sushissa on ainoa huono puoli omasta mielestä, että en ole vielä kertaakaan oikeastaan. Tai en mä tiedä, tuolla Porissa on se buffetti, missä on helvetivät sitten toi. Sanon nyt helvetti, mikä se paikan nimi oli, Sakura Sushi. Mä sanoin sen aikaisemminkin ja yleensä sen tolleen unohdin. Anyway. Siellä kyllä buffetista tulee lounasaikaan vedettyä ähkys, mutta aika paljon saa oikeesti syödä. Ja tulee ennen semmoista niin kuin täyttä tunnetta, vaikka kuinka rauhallisesti söis, niin tulee ennemmin semmonen leväähky, ettei halua enää sitä levää syödä, mutta kai se on ihan sama, kunhan on kylläinen. Ja joo, nyt hidataan takaisin Osakaan. Kun löydetään vaan station. Sikitsetit lähti sieltä. Tilasin tossa vielä Dominista safkaa, kun oli tarkoitus ostaa tuosta lähikaupasta ruokaa, mutta se meni vähän puihin. Ja vetäisin pitsua Dominasista. Olen ihan varma, että tulee tapahtua nova juttu, koska nämä osoitteet täällä Japanissa on ihan helvetin omituisia. Ja sit vielä tuolla Dominosin sivuilla, kun mä tein se tilausta, niin se helvetin osoite muuttui siinä viimeisessä kohdassa, kun mä tein sitä. Siis mä laitoin, tai siis kohdapasta se vielä Google Mapsista kerran sinne More Information käyttöön ja kirjoitin siihen, että Nightfall ja 901, mutta hienosti näytti löytyvän perille. Sai vielä rekisteröitymisen yhteydessä 1,5 litran kokiksen. Vaikka varmaan ihan hetkeen tuu Japanissa toista tilasta tekeen. Mä en tiedä, oliko toi kansainvälinen toi ja sitten tilasin tosiaan jotain popcorn shrimppei. Tuli jotain sossia siinä mukana. Ja sitten toi pizzu, joka on 2 osassa. Katsotaan se. Eli semmonen splittipizza. Toi on joku vege ja tuli joku toinen chicken. Täällä on ehkä Domino'sissa parasta, mitä mä diggaan, on noi crustingit, kun saa valita reunukset. Jälleen kerran ois pyykkipäivä. Tällä kertaa täältä itse asunnosta ei tietenkään löydy pyykinpesukonetta, jota joudutaan lähteä kylälle peseen vaatteita. No niin, ja nyt ollaan täällä pesulla edessä. 400 jeniä maksaa ja siihen kuuluu
saippuat kuopan päälle, kestää 30 minuuttia, tossa sen jälkeen varmaan heitään vielä kuivausumpuun, joten maksaa vielä jotain ja kestää vielä jotain. Tää on musta askel väärään suuntaan, kun Madridissa oli se hieno semmonen mikä vitun paistopiste, jos saatettiin siellä sisällä se tuote ulos sieltä. Systeemit siihen ei voi koskea kailon, että se otti oikeesti ulos asti sieltä. Niin täällä on vielä lihatiski tai tommonen vitun, mikähän toi jotain valmiiksi paistettuja lihasysteemeitä, niin tolleen täysin avoimena ja niitä heitetään johonkin vitun rasiin. Joku aivastaa tossa edessä niin kaikki kontaminen vitun. Tällä ensimmäinen Pure supermarketti, jossa ollaan kyllä. Paikallinen Prisma. 3 jotain mitä kaikkea. Ei nyt oikeesti. Hauska ilmiö, että täällä kaikki chipsit on tommosessa 100 gramman pussissa tyyliin. Ne ei oo mitään megapussia, joka on aina tarjouksia Suomessa. Ehkä hyvä vaan, niin ei tuu kerralla syötyä aina vittu 300 grammaa chipsiä. Vähän etuaamia, että tässä olisi joku kaakao toivottavasti, en tiedä mikä on. Rokotaan, että on kaakao. Ostettiin tämmönen joku juttu, joka oli joku vitun liina, joka meni niinku kuivausrumpuun ja vissiin hajustaa sitä. Ja koitettiin Google Translatella kääntää, mutta pääkohdat mitä siinä oli kuivaus ja sitten Neuvostoliitto oli 2 sanaa, jota tunnistin sieltä välistä. Ihan hyvä, että on näin selkeät merkit laitettu tänne. Täällä kerrotaan seinällä, että ei saa laittaa kameraa, vauvaa tai ruokaa tonne koneeseen. Tunnin keikka se oli, mutta puhdasta tuli ja pyykinkin kuivas vielä toisin kuin siellä hotellilla, missä viimeksi oltiin siellä puoli tuntia, kun pyöritettiin se koneessa, niin ei ollut edes kuivaa. Täällä puoli tuntia riitti vallan mainiosti. Himassa menee 2,5 tuntia, kuinka vasta kuivaa pyykit. No, niin sama mennään. Katoin Robot Chickenia, niin oli joku jakso, jossa näki pannukakkoja ja alkoi tekee helvetisti mieleen niitä. Ja nyt tultiin tänne Eggs and Thingsiin, mutta ei päästykään suorilta sisään, vaan täällä on helvetinmoinen jono. Joudutaan venään. Niin, ja se oli semmonen kello 5 aikaan syötty 50 € aamupala. No ehkä se oli vähän enemmänkin kuin aamupala, oli nyt 4 eri annosta. Kaikki ei ollut mitenkään huikean kokoisia, mutta mä väittäisin, että siihen rehavertti oli niin sanotusti. No niin, nyt ollaan täällä jossain Arkadia paskabaarissa juomassa alkoholia ja pelaamassa Mario Karttia. Nyt kaikki on tällä Mario Partien tää peli. Tämmönen levy tänään. Wii U:n kirkkoilla pelataan Super Mario 3D. Nyt ollaan tultu sieltä Space Station-nimisestä baarista ja haettiin vielä muutamat juomat tosta mukaan tosta kaupasta. Tää on semmonen hauska ilmiö. Todettiin, että täällä on tosiaan K20 vissiin alkoholijuomat ja sen lisäksi tässä kaupassa oltiin maksamassa ja siihen tuli tommonen teksti. Tässä se sanoi, että Tots please. Mä en tajunnut eka, että mitä helvettiä se sanoi. Mä ajattelin, että se haluaa varmaan ID:t, koska siinä luki 20 siinä näytössä. Täällä on varmaan näitä, mä oon 20-vuotias. Ja sit totuus paljastui. Ei se mitään ID:tä halunnut nähdä, vaan sellaisena painetta näytössä olevaa nappulaa, jossa kysyttiin, että oletko 20-vuotias, eli are you 20? Eli aika tommonen hyvä tapa varmistaa, että osteen kosketa mun mielestä. Ja nyt on jälleen kerran saapunut hotellivaihdon aika ja viimeinen päivä kirjaimellisesti Japaniassa, koska on yölento Thaimaaseen Chiang Maihin Bangkokin kautta, kestää vissiin 6 tuntia tai jotain. Surullisin juttu on tietysti se, että jääkaappi jälleen kerran jäi. Eilisiä juomia tuli väsy. Ois pitänyt ruveta niitä juomaan. Ja sit vielä puolipulloa kokista, mutta ei hätää ole tämän näköinen. Teille katsojat pidän maastokätkä, jonka koordinaatit kätken tonne alaspäin, jos tänne Japaniin tulemaan, niin voitte mennä kaivamaan vähän maata. Eilen tuli makea koukku, eli tänäänkin aamupalatoimesta löytyy pannukakkuja. Ja vielä sama mesta, koska on viimeinen päivä, niin kyllä herkutella, vaikka juuri jos herkutella.
todennäköisesti viimeiselle kohteelle Osakassa, eli Osaka Casualiin. Yhtään tiedä mitä meitä odotetaan täällä, mutta helvetisti täällä ainakin lappaa väkeä. Vaikka tää on 1500-luvun lopussa avattu, niin täällä on silti hissi. Näin lähellä me päästiin tätä Osaka Casualia. Japanilaisen arkkitehtuurin kulmakiveä. Lentokentälle lähtee vartti yli 12 lentoa Thaimaaseen ja tällainen helvetin täyttä joudutaan oikeasti seisoon täällä metrossa. 3 tuntia aikaisemmin lähdettiin liikenteeseen, ehtii kentälläkin vähän varmaan hengailee, ellei tapahdu mitään ikävää, toivottavasti ei tapahdu. Toivottavasti sitä ei jinksattu.